Minä olen Helena Riihitupa ja nämä ovat Ammattilehden hyviä uutisia. Vauhdikkaan uutisvuoden jälkeen on aika rauhoittua joulun viettoon ja tässä lähetyksessä pääsemmekin kuulemaan alan toimijoiden joulutervehdyksiä ja tunnelmia. Kiva olla taas teidän kanssa täällä. Joulupukin pajassa on tunnelma kohdillaan, joten lähdetään matkaan mielenkiintoisten joulutarinoiden pariin. Tervetuloa mukaan! Metsätöissä on takana hyvä vuosi ja kun juhlapyhät on ohi, niin talvileimikoilla hyvä tahti jatkuu. Seuraavaksi siirrytään Hämeenlinnan kulmille, jos vaikka nähtäisiin, millä koneella se joulupukki oikein matkaan käy. Ja täällä on liftaaja valmiina. Hei, terveisiä Hämeenlinnasta ja metsäkonepalvelulta. Tänä vuonna on vähän spesiaalitilanne, nimittäin joulupukin reki on rikki, eikä ton komponenttipulan takia saanut sitä kuntoon, mutta meidän huoltopäällikkö keksi tosi hyvä ratkaisu. Lähdetään tuonne ulos kattoon, mikä se ratkaisu oikein on. Nyt saatiin joulupukki matkaa ja nähtäväksi jää, että kestääkö pukilla takapuoli yhtä hyvin kuin meidän huoltopäälliköllä metkussa. Että jaksaako se tuon Detroit Dieselin voimin oikeasti kaikille maailman kilteille lapsille käydä lahjat jakamassa. Toivotaan näin, että nähdään pukki huomenna lahjapakettien kanssa meidän jokaisen hyvien uutisten seuraajille kotona. Tämän myötä metsäkonepalvelu toivottaa hyvää ja rauhallista joulua ja oikein hyvää uutta vuotta 2023. Nähdään! Scanian toimipaikoilla tarjottiin perinteisesti tällä viikolla joulupuuroa asiakkaille ja yhteistyökumppaneille. Käydään katsomassa tunnelmia Helsingin puurotilaisuudesta. Arvoisat asiakkaamme. On taas tullut se aika vuodesta, kun me saamme kiittää teitä kaikkia kuluneesta vuodesta. Kiitos luottamuksesta meidän tuotettamme ja palveluitamme kohtaan. Ja mulla on ilo ja ylpeys saada koko Scania henkilökunnan puolesta toivottaa teille kaikille oikein rauhallista joulun aikaa ja onnea ja menestystä vuodelle 2023 ja erityisesti kaikille teille turvallisia kilometrejä. Nyt on aika täällä Scania Helsingin Scania-keskuksessa nauttia perinteistä joulupuuroa ja tässä samalla toivon teidät kaikki lämpimästi tervetulleeksi tänne. Näitä perinteisiä puuropäiviä olemme järjestäneet tänäkin vuonna ympäri Suomen kaikissa meidän Scania-keskuksissa. Mutta nyt on aika hiljentyä pikkuhiljaa joulun viettoon ja ensi vuonna me palataan entistä vahvempana, supervahvana Scaniana. Nähdään ensi vuonna. Hyvää joulua sitten kaikille lukijoille. Hyvää joulua. Komatsu maanrakennuskoneiden maahantuoja Suomen rakennuskone tarjoaa edistykselliset ratkaisut asiakkailleen. Käydään Pirkkalassa kuulemassa jämäkkä joulutervehdys. Näin hybridiaikana Suomen rakennuskone haluaa toivottaa asiakkailleensa hyvää ja rauhallista joulua. Kiitos. Jouluna toiveet käy toteen, joten pukille kannattaa kirjoitella, jos haluaa vaikka kaivukoneeseen rototiltin.
Suomessa on maailmanluokan kivenkäsittelykoneiden valmistusta ja nokialainen Dofor on kasvanut porakoneissa globaaliksi toimijaksi. Alkuvuodesta muutetaan uuteen upeaan tehtaaseen, mutta joulutervehdys saadaan vielä legendaarisesta tuotannosta, missä Doforin nimi on porattu kiveen ympäri maailman. Terve vaan kaikille ja erittäin mukavaa joulun odotusaikaa täältä Doforilta. Ja tähän onkin viimeinen joululähetys, mikä tehdään näistä nykyisistä tiloista Nokian Talttakadulta. Nokialla pysytään ja Kaarnakadulle muutetaan aivan tässä ensi vuoden alkupuolella. Tämä on ollut oikein kiva vuosi, että 400 porakonetta vähän päälle ollaan saatu tehdä ja toki vielä jatketaan, kun tänään ollaan vasta joulun alusviikolla, niin vielä ennen joulua lähetetään ja ennen uutta vuotta sitten muutamia lähetyksiä vielä, mutta on ollut kiva vuosi ja siitä voi niinku kiittääkin oikein hyvällä mielin kaikkia asiakkaita sekä Suomessa että ulkomailla, johon meillä nyt pääosa tuotteista meneekin. Ja jos ensi vuotta ajatellaan, niin sehän alkaa mukavasti Las Vegasin Conexpo-messuilta. Sinne ollaan menossa ja Maxpokin taitaa olla siinä vuonna 2023. Ja uusiin tiloihin kaikille hyvin paljon tervetuloa. Aina tarjotaan kahvit ja jos ennalta ilmoittaa, niin pullatkin täällä Nokian kolmen kulman alueella. Että huippuvuosi varmaan tulee vuodesta 2023. Kiitos paljon kaikille yhteistyöstä vuonna 2022 ja oikein rauhallista ja rentouttavaa joulua ja pidetään kuitenkin louhinta mielessä, mutta vähän levätään välillä ja kun on uudet vuodet vietetty, niin taas mukana uusia bisneksiä tekemässä. John Deere Forestrille kulunut vuosi on ollut merkityksellinen monellakin eri tavalla. Rovaniemelle avattiin uusi asiakaspalvelukeskus ja juhlittiin 50-vuotista metsäkonetehdasta, joka laajeni entisestään. Nämä kuvastavat alan suurimman toimijan vahvaa panostusta tulevaisuuteen. Myös tuotepuolella nähtiin paljon uutta ja mielenkiintoista, mutta nyt on hyvä hetki rauhoittua ennen uutta vauhdikasta vuotta, mitä se tuokaan tullessaan. Jäämme innolla odottamaan. Seuraavaksi John Deeren joulutervehdys. John Deere Forestin väki toivottaa kaikille oikein rauhallista joulun aikaa ja onnellista uutta vuotta. Lämmin kiitos asiakkaille ja yhteistyökumppaneille kuluneesta vuodesta. Have Finlandin tontut ovat ahkeroineet koko vuoden toimittaessaan hydrauliikkakomponentteja ja järjestelmiä asiakkaille monenlaisiin käyttökohteisiin. Käydään katsomassa, ollaanko Haven pajalla jo hiljennytty joulun viettoon. No niin, täällä vielä Have Finlandin Espoon varastolla touhutaan aaton aattona, mutta kohta lähdetään kotiin vähän rauhoittumaan ja syömään kinkkua ja olemaan ihan iisisti. Ja Have Finland haluaa kiittää kaikkia asiakkaita. Tänä vuonna on ollut aivan upea vuosi ja halutaan toivottaa hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Metsäkonevalmistaja Pro Silvan Ruoveden tehtaalla on hiljennytty ansaittuun joulun viettoon vauhdikkaan kaupallisesti sujuneen vuoden jälkeen. Oja Länkeke, terve! Haluan Pro Silvan puolesta toivottaa teille kaikille oikein hyvää ja rauhallista joulua. Toivotaan, että ensi vuonna saadaan lisää näitä hyviä uutisia, vaikka ajat ovat vähän haasteelliset. Pitäkää huolta toisistaan. Kun Real Machinerin Vesalla on tärkeää asiaa, niin silloin kiivetään vaikka vuorelle, mistä on hyvä julistaa ilosanomaa. Arvoisa konekansa, se lehti putosi puusta ja nythän on joulu. Ja
täällähän me taas tunturisesta vietellään puhtaan lumen keskellä ja odotellaan tuota porojen saapuvan tänne. Hienot on maisemat, niin kuin täällä Lapissa kuuluukin olla. Ei mitään. Kaikille rauhaa saa joulua ja sitä tuota miehen elämässä on ne neljä vaihetta. Eli ensistä uskoo joulupukki, sitten ei usko ja sitten on itse joulupukki ja sitten näyttää joulupukilta. En tiedä missä vaiheessa tässä on menossa. Parta puuttuu vielä, mutta lähellä on se varmaan se viimeinen vaihe. Ja kiitokset kuluneesta vuodesta. Menestyksekästä ensi vuotta. Ja toivotaan niitä kovia paketteja. Ja ei voi olla mainitsematta sitä joulukuusikauppiaan myyntiargumenttia, eli osta yksi, maksa kuusi. Kiitoksia kaikille. Punnitusteknologiayhtiö Tamtron on vahvassa kasvussa ja joulun alla listauduttiin pörssiin. Seuraavassa kuullaan Vaakaväen joulutervehdys Tammerkosken rannalta. Tamtron kiittää sidosryhmiä ja asiakkaita kuluneesta vuodesta ja toivottaa oikein hyvää joulua sekä onnea ja menestystä uudelle vuodelle 2023. Rintajouppi Masine tarjoaa koneet maansiirtotöihin ja uusia palvelukonsepteja kehitetään koko ajan asiakkaiden arkea helpottamaan. Kävimme kuulemassa Seinäjoen miesten mietteitä joulun alla. Vuosi rupeaa olemaan lopuillaan myös täällä Seinäjoella. Saavuttiin Rintajouppi Masinelle ja Salomäen Jesse. Morjens Jesse. Moro moro. Jos vedetään vähän Rintajouppi Masinen kulunutta vuotta yhteen, niin minkälainen vuosi meillä on takana? Kyllä vuosi on ollut hyvä, että se täytyy sanoa, että ennätysmäärä on myyty koneita, luovutettu tälle vuotta ja meillä on ollut myös ulkomaankauppa käynyt tosi hyvin koko vuoden, että se on mahtava huomata, että Ruotsi ja Norjakin muun muassa, niin kuin, mitkä on tällaisia skandinaavisia maita, niin löytänyt meidät tuolta. Ja sitten paljon on ollut myös vanhoja asiakkaita, mikä on aina erittäin positiivista kuulla, että he palaa meille takaisin ostamaan koneen, mikäli meiltä on löytynyt varastosta sellainen, mitä he etsii. Ja paljon on tullut myös uusia asiakkaita. Ja varmasti myyjän mieltä lämmittää, kun sama asiakas tulee uusiksi ovesta ostaa uutta konetta. No kyllä se on, voisi sanoa, että parasta, että mitä voi tässä ammatissa niin kohdata. Miten näin myyjän näkökulmasta, minkälainen työtilanne maanrakennusalalla tällä hetkellä on? No ainakin mitä asiakkaat puhuu, niin moni kyllä sanoo, että töitä on niin paljon, että ei ehdi tekemäänkään. Että sehän on aina positiivista kuulla, että sen takia näitä myydäänkin, että ne töihin menis. Ja sanotaan, että uskon, että ensi vuonnakin, mitä moni asiakas on sanonut, että jatkuu hyvänä tilanne. Että ei ainakaan näytä hidastumisen merkkejä. Rintajouppi on tunnettu käytettyjen koneiden myyjänä, mutta teidän palvelut on lisääntynyt tässä viime vuosien aikana aika paljonkin. Eli teille tuli Ironmanin minikoneiden maahantuonti, sitten teillä on vuokrauspalvelu ja kaikkea muuta. Mitä on niin kuin uusinta uutta, mitä Rintajoupilla? No uusinta uuttahan meillä on toi välitysmyyntipalvelu, eli mikäli sulla on kalustoa, mistä haluat päästä eroon niin, ja haluat löytää sille uuden käskyttäjän, niin ota yhteyttä meihin. Ja me halutaan myös tarjota tuossa välityspalvelussa, että se on niin kuin sekä sille myyjälle että tälle seuraavalle ostajalle niin mahdollisimman joustavaa ja helppoa ja kannattavaa, niin me otetaan myös vaihtokoneita niihin välityskoneisiin, eli mikäli sulla on sitten kalustoa, mikä pitäisi sieltä toista päästä saada eteenpäin, niin me otetaan myös vaihtokoneet niihin välityskoneisiin samalla lailla kuin näihin meidän omiin myytäviin koneisiin. Et siinä kyllä palvellaan sitten kumpaakin. Ja sitten, että jos mennään tähän Ironmaniin, mikä teidän tässä meidän takana on, niin ne on ollut nyt teillä, onko pian 2 vuotta? 2 vuotta tuloa toukokuussa, että 1,5 vuotta ollut ja hyvin on mennyt kaupan koneet, että tässä on nyt 2 5,5 tonnista, eli AX55. Nämä meni samalle asiakkaalle, tuohon Kuortaneen kaivin. Heiltä löytyy aikaisemmin 2 kappaletta Ironmanin koneita ja he on tykännyt niistä ja päättivät sitten hankkia 2 lisää. Että se on hieno kuulla, että näitäkin löytyy, että jollain ennestään ja palaa sitten takaisin.
Ja vuokraustoiminta, sitä on jonkun aikaa pyöritetty ja siinä on vissiin vähän uusia tuulia sielläkin puolella. Joo, vuokraustoimintaahan meillä on ollut sellainen reilu vuoden verran. Ja sitä koko ajan kasvatetaan ja kehitetään ja sinne lisätään kalustoa. Ja sitten meillä on tullut lisäksi sellainen, mikä nyt on Suomessa uusi. Ja en tiedä, onko kansainvälisestikään oikein käytös. Joissakin paikoissa on, mutta hyvin pienenä toimintana, mutta myyjä vuokraa. Eli mikäli tarvii siihen liiketoiminnan pyörittämiseen vähän rahaa, kassaa rahaa, niin, mutta koneellekin olisi sitten taas tarvetta vastaavasti silloin töitä, niin meillä onnistuu sellainen, että myyt koneen meille ja vuokraat sitä takaisin ja sä voit ostaa sen sitten takaisin sillä myyntihinnalla ja sille haetaan sitten uusi rahoitus ja se on yleensä sitten vähän kohtuullisempi kuin mitä se edellinen on kuukausierien kanssa. Että. Tai sitten mikäli näyttää siltä, että työt ei jatku, niin kone jää sitten meille ja me hoidetaan se sitten siitä seuraavalle käskyttäjälle. Tuo on erittäin hyvä palvelu. Joo, sillä kyllä niin kuin autetaan asiakasta siinä. Mikäli kassassa tarvitaan rahaa siihen liiketoiminnan muuhun pyörittämiseen, niin siitä on pitkäaikainen apu tai sitten lyhyt apu hetkiseen kassavirtahan, että sitä parannetaan. Ennen kuin otetaan jouluterveys, niin teillä löytyy pitkä rivi koneita pihasta, että vielä kerkee tilinpäätösostoksille, jos haluaa. Joo, no Airmaneja meiltä löytyy, no 4 kappaletta on nämä varastus, että niitä ei sen enempää ole tällä hetkellä tälle vuotta. Ja sittenhän meillä on käytettyjä, niitähän löytyy vaikka kuinka paljon, että niitä taitaa olla 130 yksikköä noin tällä hetkellä, että siellä on pyöräkuoramajat ja sitten on pyöräalustaaset ja sitten löytyy tietenkin noita minikoneita aina sieltä 2 tonnin kokoluokasta sinne 8-tonniseen. Että kyllä siinä kaikkea, tai sanotaan, että ainakin melkein kaikkea löytyy asiakkaille. Että. Ja nyt pikkuhiljaa hiljennytään joulunviettoon, niin onko terveisiä asiakaskunnalle? No, toivotan kaikille hyvää ja rauhallista joulua ja erittäin hyvää uutta vuotta ja menestyksekästä uutta vuotta, että pidetään homma pyörimässä ja tehdään Suomesta maarakentamalla vähän parempi ja siistimpi paikka ja ei muuta kuin pökköä pesää ensi vuodelle. Renault Trucks on tehnyt hienoa työtä markkinoilla ja nyt on hyvä hetki kiittää asiakkaita. Discover our new Renault Trucks E-Tech TNC vehicles. They're ready to meet the diverse requirements of regional haulage and urban construction activities. Our electric vehicles provide silent operation, driving comfort and peace of mind for your drivers. Enjoy the benefit of a driving range of more than 300 kilometers from today. Recharge your vehicle in only 2.5 hours using DC fast charging. Our service solutions help you get the most from your fleet, ensuring vehicle uptime and monitoring battery charge levels in real time. Our Renault Trucks E-Tech vehicles are already on the road and performing every day. They have driven millions of operational kilometers by our customers and have saved several thousand tons of CO2 emissions. Hit the road with a Renault Trucks electric vehicle and benefit from our know-how, innovation, and our customer-focused spirit. With a 100% electric range on the market, we are now covering applications between 3.1 and 44 tons. Step into the electric era with us. Power Truck Show on aina täynnä toinen toistaan komeampia ajoneuvoja, mutta tässä maailmassa taitaa olla yksi rekka, mikä on ehkä vieläkin tunnetumpi kuin Auvisen, Ristimaan tai kumppaneiden upeat luomukset. Joko arvaat mikä? Käydään katsomassa. Joulun varma merkki on upea, legendaarinen Coca-Colan joulurekka, mikä on näin jouluaaton alla pysähtynyt Helsingin pohjoisrantaa halkolaituriin kierrettyään. Joulun alla pitkin Suomeen ihastuttaa se tuomas valoa toreille ja turuille. Ja rekkaväkeä tietenkin kiinnostaa, millä joulurekka kulkee, niin siinä on Kenwortin vuosimalle 78 legendaarinen veturi ja sitten puoliperävaunu, missä on sopivasti ledivaloa ja Suomen sukuisen taiteilijan aikanaan hahmottelema Coca-Cola joulupukkihahmo, mikä on ihan muokannut varmaan joulupukin imagoa ympäri maailman. Joulurekka on esiintynyt Coca-Colan mainonnassa ja markkinoinnista vuodesta 90 saakka ja Suomessakin vuosikymmenten aikana tutuksi tullut ilmestys. Eli tämän näköisellä rekalla se joulupukki Coca-Colaa kuljettaa ja Coca-Colaa itse myös ilmeisesti juo.
Eli hyvien uutisten katsojille oikein hyvää joulua toivottaa Coca-Cola joulurekka. Terminaattor-miehet ovat jakaneet puutavarapankkolahjoja koko vuoden ajan. Ja nyt on hyvä hetki kiittää kaikkia asiakkaita luottamuksesta XXL-tilapankkoja kohtaan. Ja pakettejahan jaellaan myös välipäivien ajan ja uutta malliakin on luvassa alkuvuodesta. Punainen on joulun väri, mutta sopii se vallan mainiasti myöskin metsäkoneisiin. Käydään kuulemassa punaisten Komatsu-koneiden joulutervehdys. No niin, terveiset täältä Pirkkalan joulusista tunnelmista, vaikka vähän vettä meinaa tullakin. Mutta hei, kiitos kaikille asiakkaille kuluneesta vuodesta ja hyvää joulun aikaa ja menestystä tulevalle vuodelle. Mites Tommi, me on ollut kans vähän haasteita ton toimitusten kanssa, niin mikäs tilanne tällä hetkellä? Joo, täytyy sanoa kans asiakkaalle kiitos kärsivällisyydestä. Tässä on ollut tänä menneenä vuonna niin paljonkin haasteita, komponenttipulaa ja muuta maailman tilanteesta johtuvaa, mutta ja varmasti ne osittain jatkuu tässä ensi vuoden aikanakin, mutta pikkuhiljaa parempaan suuntaan ja siellä on Pukinpajalla ollut tosiaan vähän vajautta tuotteista, mutta ihan kaikkia, että kyllä vielä niin kuin nopeeseen toimitukseenkin koneita löytyy. Mitäs meillä olisi niin kuin tosi nopeeseen toimitukseen saatavilla? Jos ei ihan näitä koneita tosi nopeeseen, mutta tämmöisiä löytyy ainakin tosi nopeeseen toimitukseen, että vielä ehkä Pukinkonttiinkin ehtii, kun käy hakeen meidän Komatsun toimipisteistä tai sitten verkkokaupastakin löytyy vähän joulun jälkeisiin toimituksiin, että ihan kaikkia ei nämä komponenttipulat ole vaivannut, että tämmöisiä löytyy nopeisiin toimituksiin. Hyvä. Kiitoksia. Kiitos ja hyvät joulut. Hyvät joulut. Envion valmistaa metsäkonevalmistajien suosimat merkintävärit Kouvolassa, missä on muutettu uusiin tuotantotiloihin. Ja uusia tuotteitakin on jälleen luvassa, joten käydään katsomassa. Tervehdys Enviolilta. Kuluva vuosi alkaa olla lopuillaan ja täällä viimeisiä värilavoja laitetaan vielä toimitukseen asiakkaille. Me ollaan täällä Enviointin uusissa toimitiloissa, johon me muutettiin tuossa kesän aikana ja meillä on täällä hyvät puitteet nyt tehdä maailman parasta merkintäväriä. Mitä sä oot Ville tykännyt meidän uusista toimitiloista? Tosiaan ollaan saatu tämä tuotantoprosessi hyvin pyörimään näiden uusien tuotantotilojen ansiosta ja raaka-aineiden vastaanottamisesta lähettämiseen asti. On kyllä ollut tyytyväinen näihin uusiin tiloihin. Arttu on monelle metsäkoneurakoitsijalle tuttu kaveri. Minkälainen vuosi meillä on Arttu ollut ja mitä odotat ensi vuodelta? Joo, tosiaan vuosi on ollut aika haastava, mutta ollaan hyvin kyllä selviytytty tästä, että ollaan saatu uudet tuotantotilat tänne tosiaan ja saatu vähän tuotantoa kehitettyä paremmaksi. Ensi vuonna on tulossa sitten uusia tuotteitakin meille kehitykseen. Näyttää ihan hyvältä tässä vaiheessa. Kiitos kaikille asiakkaille ja yhteistyökumppaneille kuluneesta vuodesta. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Muistakaa ottaa rennosti ja vetää hetki happea. Ja täällä ollaan valmiina palvelemaan taas ensi vuonna. Palataan asiaan. Caterpillar maanrakennuskoneiden maahantuojalla Aveskolla on takana mieletön vuosi ja huippudrive jatkuu varmasti ensi vuonna. Siitä ei ole epäilystäkään. Seuraavassa kattimattimaiset jouluterveiset. Jouluiset terveykset Aveskon suunnalta kanssa. Meillä kiire vielä jatkuu. Pukinkonttiin on laitettavaa aika paljon ja kyllä hieno nähdä, kuinka Avesko rupeaa muovautumaan sellaiseksi kuin se kuuluukin olla. Eli henkilökunta tekee kovaa ja hyvällä asenteella töitä ja tämä porukka rupeaa hitsautua hyvin yhteen. Muutokset on saatu tässä nyt aika lailla hyvään vaiheeseen ja konettakin saadaan pihaa asiakkaille joulua varten toimitukseen. Ja hyvä meininki, kiitos kaikille meidän kanssa hommia tehneille ja tervetuloa joukkoon, kun ensi vuosi koittaa. Konetta löytyy kyllä. Rotator on myynyt vuosikymmenet Dinolift-henkilönostimet. Joulutervehdys saatiin Kuopiosta konevuokraamosta, eli ei muuta kuin Savoon.
suomalaiset perheyhtiöt, Martikaisen konevuokraamo. Siinä oli. Ja Rotator. Toivottavat hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta asiakkaille ja yhteistyökumppaneille. Me saa... Ponssella vieremällä on jouluinen tunnelma kohdillaan ja aina reilu savottameininki. Seuraavassa ponsselaisten joulutervehdys kaikille alan tekijöille. Terveisiä Ponssilta. Toivotamme kaikille asiakkaillemme, yhteistyökumppaneille ja tietysti meidän omalle henkilökunnalle oikein hyvää joulua. Nyt on hyvä aika tiukan rutistuksen jälkeen ottaa taas vähän lepoa ja niin kuin me Juho Tontun kanssa, niin syömme oikein kinkkua kunnolla ja lepäillään. Ei muuta kuin hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta! Veljekset Hokkasten metsäkoneurakointia tehdään aina hyvässä hengessä ja huippuporukalla. Seuraavassa joulutervehdys Kangasniemeltä. Vuosi 2022 käy lopulle ja nyt tässä koittaa joulun aika ja nyt on aika niin kuin rauhoittua ja toivottaa meidän työntekijöille ja urakaantajille ja meidän yhteistyökumppanille sekä meidän perheille hyvää ja rauhallista joulun aikaa ja lisäksi meillä on paljon näitä yrityksemme tukemia urheilijoita, niin heille kiitokset ja kuluneesta vuodesta ja hyvistä suorituksista ja tsemppiä tuleviin koitoksiin on meille henkireikä ja tärkeä, että meillä on ulkopuolella tuommoisia urheilijoita, joita me seuraamme ja kiva niinku katsoa heidän menestystarinoita ja mitä he saavat aikaa. Samanlaista niin kuin tämä meidänkin alan yrittäminen, että tässä on tavoitteita ja näitä yritetään niin kuin saavuttaa. Lisäksi halutaan niin kuin muistaa yrittäjäkollegoita. Heidän kanssaan voimittaa ollaan harrasteltu jääkiekkoa ja on ollut jalkapalloa ja ollut, käyty hirvimetällä ja on pelattu golfia ja oltu kaikennäköisissä puulapoppitapahtumissa ja muissa, niin ne on ollut meille tärkeitä juttuja. Esan kanssa on nautittu teidän kanssa olosta. Ja tässä kohtaa on hyvä myös kiittää ja muistaa koneyrittäjäjärjestöä. Erittäin hienoa on, että tämmöinen järjestö meidän asioita hoitaa ja siellä metsävaliokunta ja nämä kollega, jotka siinä mukana toiminnassa on, niin on asioita, mitä täytyy vaan eteenpäin viedä. Ja tässä yhteydessä vielä muistutan siitä, että olen saanut huomion osoituksen valtakunnan tasolla. Niin kiitos siitä, kollegat. Tärkeintä on tietysti tämä viestintä, mitä nytkin tässä vähän tehdään. Erityiskiitos Metsäalan ammattilehen Jokelan porukoille. Pitkin vuotta on viestintää täältä meidän toimialalta ja metsäalalta, konealalta, niin nyt jos milloin, niin tätä tarvitaan. Ja kiitos hyvistä jutuista ja asioista, mitä viette eteenpäin. Nyt rauhoitutaan joulunviettoon ja kaikille on vielä kerran oikein hyvää joulua ja menestystä tulevalle vuodelle. Kiitos. Liipperin vuosi on ollut positiivisen vilkas, yhtenä huipentumana Bauma-messut Münchenissä, mitkä oikeastaan tunnetaankin ympäri maailmaa Liipperin huikeasta osastosta. Baumassa kävi paljon suomalaisia konealan ammattilaisia ja muutenkin Liipper on onnistunut täällä vallan mainiosti. Käydään Tuusulassa kuulemassa vuodenvaihteen tunnelmia. No joo, tässä rupeaa vuosi 2022 olemaan lopuillaan ja joulu on jo tuossa kulman takana. Tämä vuosi on ollut varsin mielenkiintoinen kaiken kaikkiaan, että on ollut Baumaa meillä konekauppialla ja on ollut kaiken maailman tapahtumia, mutta Liipperillä tämä vuosi on mennyt oikein hyvin kaikista haasteista huolimatta.
ja täällä Suomessakin meidän osuus on koko aika pikkuhiljaa kasvanut ja on tullut tosi paljon uusia asiakkaita. Mutta nyt on sitten aika rauhoittua jouluun, joten mä toivotan kaikille meidän asiakkaille ja yhteistyökumppaneille oikein hyvää ja rauhallista joulua ja hyvää uutta vuotta. Palataan sitten vuoden 2023 alussa vauhdikkaasti kuvioihin mukaan. Metsäenergia-alalla eletään ennätyksellisen vauhdikasta aikaa, kun talot pitää saada lämpöiseksi. Käydään Askolassa katsomassa, jos Hakevuoren Reijo Vuorio ehtisi hetken jutella joulukuulumisista. Joo, terve, tervetuloa Vahijärvelle Askolaan. Ja ei olisi viime jouluna uskonut, että tällainen hullumylly meillekin vielä koittaa. Että jos viime talvena mentiin sutkot kovaa, niin nyt voi sanoa, että nyt ollaan menty täysillä. Kelihän ei ole meille aatonaattona vielä ihan huippu, mutta niinhän se säätiedotus lupaili, että paranee, että pikku pakkasille mennään. Ja kyllähän hakkurithan on mennyt aika täydellä terällä nyt, että kyllä me jouluterveisiä joka kuormaa vähän ollaan laitettu mukaan, että ja 30 tonttua on joka pyhä liikkeellä, että saadaan kylä pysymään lämpöisenä ja vähän isompiinkin laitoksiin joku kuorma viettyy. Ja kun mitään muuta ei keksitty enää, kun varmaan tiedetään, että tilanne tulee kiihtymään, niin vähän laajennetaan terminaalia, vielä pari hehtaaria lykätään lisää sinne, niin sopii sitten seuraavan talven puut tänne. Saadaan kaikki paikat vielä parempaan kuntoon. Ehkä hakkurit on pelannut koko lailla hyvin tälle kaudelle. Ehkä siitä olen ylpeä, että saatiin kuukausi sitten ihan tuliuus kotimainen, että on kotimainen ketju sisu alla ja Heinola päällä ja Meseran nosturi syöttää sieltä, että se on lähtenyt ihan komiasti ja todennäköisesti saadaan vielä ensi vuoden jatkoakin niille, että onhan se komea, jos Suomi-lipun saa leiman kylkeen lyönä, niin onhan se niinku kunnioitus tätä isänmaata kohtaan. Ja ehkä me ollaan unohdettu, että tää kotimaassakin on kuitenkin laitevalmistusta täällä, että sieltä se vaan ponnistaa pikkuhiljaa Tämähän oli juhlavuosi meille, Hakevuoden 20-vuotisjuhlavuosi, ja kunniakkaasti ollaan saatu vedetty läpi tää, ja 20 vuotta juhlittiin pikkusen täällä, mutta ei me näin vaalivuonna, niin eihän me malteta energiapäiviä olla pitämätin, niin maaliskuun lopuilla 17. päivä pidetään vähän tuolla sisätiloissa energiapäiviä, ja sitten 18. päivä lauantain on täällä terminaalissa, niin laitetaan vaihtokonepiha tähän, komia vaihtokonepiha ja kaikki alan tuotteet, kyllä on mitäkin myytävää ylimääräistä ja haluaa vaihtaa vehkeitä vähän uudempaa, niin jos me tähän 50-100 konetta otetaan terminaaliin, niin jokainen saa ostaa sitä ja myydä sitä mitä haluaa ja ostaa sitä mitä haluaa, niin tervetuloa kaikille. Mutta tällaiset jouluterveiset Askolasta Hakevuorelta, niin toivon mukaan saadaan pikku tuuma uutta lunta, niin olisi sitten joulunen valkoinen maisema joulun viettoon. Hyvää joulua kaikille. Kiitos. KH-koneet on täyden palvelun kumppani konekaupassa. Nyt poiketaankin Klaukkalaan katsomaan, millä mielillä siellä siirrytään joulun viettoon ja otetaan vastaan uusi vuosi 2023. Hou hou, joulutervehdykset Klaukkalasta. Vuosi on vaihtunut taas tähän asti päästy kyllä kovaa vauhtia ja joulu pääsi taas yllättämään meidät. Nyt on tietenkin muutaman päivän lyhyt joulutauko ja aika hengähtää ja samalla on hyvä kiittää kaikkia KH-koneiden asiakkaita ja toki omaa henkilökuntaa. Hyvä vuosi taustalla. Kramerissa paukkuu vähän ennätykset myynnissä ja niin edespäin. Mutta sitten taas hyvä muistaa, kun vuosi vaihtuu, niin toivottavasti kaikilla rauhallisissa merkeissä, niin ensimmäistä 2023 lähdetään taas rakentamaan uutta vuotta ja nollasta lähdetään ja kauppaa pyritään tekemään samaa mallia vähän tiukempaa ensi vuonnakin. Mutta tässä vaiheessa on hyvä rauhoittua kaikkia ja ottaa tämä lyhyt pieni viikonloppu tässä hengähtää ja tietenkin joulun välipäivät kukin tekee mitä tekee, mutta ja viettää rauhallisen uuden vuoden ja sitten täysillä vuoteen 2023 ja
kiitoksia vielä asiakkaille ja omalle henkilökunnalle oikein kivasta ja hyvästä vuodesta. Sampo Rosenlew etenee metsäkone markkinoilla tasaisen varmasti porilaisten marssin tahtiin. Nyt ollaan kuitenkin rauhoituttu hetkeksi joulun viettoon. Pukitulo lähestyy ja jännitys kasvaa ja tunnelma tiivistyy. Kohti huomesta H-hetkeä ja kuten huomaa, niin kyllä se vakavaksi vetää. Miettilijäksi ainakin. Onkin tullut sitä myötä aika hetkeksi hengähtää ja antaa aikaa läheisillemme ja perheillemme ja myöskin itseämme kokonaan unohtamatta. Kuluva vuosihan on ollut varsin poikkeuksellinen ja ollut erilaisia haasteita konevalmistajilla ja koneyrittäjillä. Erityiset kustannushaasteet ja toivotaan, että kuluva vuosi toisi parannusta niihin asioihin ja enempi stabiliteettia ja semmoista luotettavaa ennustamista tulevaisuuteen. Tahdon Sampo Rosenlewin henkilökunnan puolesta kiittää kaikkia meidän asiakkaita, yhteistyökumppaneita kuluneesta vuodesta. Ja katsomme valoisin mielin tulevaa vuotta ja tulee vuosit osaltaan tuo varmasti myöskin Sampon osalta niin tuoteuudistuksia, tuotepäivityksiä ja mahdollisesti jopakin jotakin uutta, mitä jäämme mielenkiinnolla sitten odottelemaan tulevan vuoden varrella. Heti alkuvuodesta tammikuun puolen välin jälkeen on tiettyjä merkkipaaluja myöskin vielä metsäkoneen valmistuksessa ja niistä sitten tulemme ulos enempi myöhemmin heti silloin tammikuussa. Vietetään rauhallista, levollista jouluaikaa, vedetään vähän henkeä, mikä pystymme ja olemme entistä enempi virtaa täynnä sitten, kun taas joulun jälkeen arjen askareet jatkuvat. Kiitoksia. Tässä joulutarinoita kuunnellessa tulee mieleen kaikki joulutortut ja kinkut ja laatikot. Ja nyt kun päästiin joulun antimiin, niin seuraavassa pätkässä selviää, että konekaupan lisäksi kitkan viisalta onnistuu myöskin veden muuttaminen viiniksi. En tunne kovin montaa kaveria, joka ihan oikeasti osaa muuttaa veden viiniksi, mutta yksi on Hietalan Vesa. Millä sä teit sen? Sähkölaskut nousi niin koviksi, eli pakko opetella tämäkin taito. Joo, eli siinä on tosiaan, kun mä tulin tänne, tässä oli ihan oikeasti kirkasta vettä. Ja nyt kun mä olin tässä hetken, niin täällä on ihan oikeasti punaviini. Mikä laji? Tämä rypäle? Cabernet Sauvignon. Joo. Sitä mä oon opetellut tekemään. Nyt menee muissa menee loihtimisessa niin kauan. Ja se oli alle sekunti, kun tuo muuttui tosiaan vesiviiniksi. Kyllä. Kertaloraus. Onko sulla ketään kavereita, ketkä liittyy tähän jouluun, ketkä hallitsee saman taidon? Ei, mutta se on joku paksu kirja, missä kerrotaan semmosesta, että niitä ei ole nykypäivänä ei tuu vastaan enää paljon. Mutta sä oot sieltä opetellut tuon ilmeisesti. Sieltä joo, lueskelin vähän tarkemmin se yksiltä. Yksiltä ja justiin niitä niksejä, että siinä tuppas ensin tulemaan kirkasta, mutta ei se sovi joulu. No ei, kato, kun mä maistelin tuossa paria lätäkköä, mikä oli ihan vedenvärisiä, mutta yhdessä oli chiniä ja yhdessä oli muista. Ihan niinku absoluutti vodkan originaalimaku, että sä oot harjoitellut näissä muissa lätäköissä. Joo, niissä on tullut testattu. Ja sinappia minä oon osannut tehdä lapsesta asti. Okay. Mutta sen maku ei miellytä. Ja hajukin on aika epämiellyttävä. Joo, mitenkäs joku joulunen paukku, Lumumba? Siihen menee niin monta tuntia keksiessä se loistsun loppuhäntä siinä, että saa ne senttilitrat kohdalle. Mutta viini on aika perusvarma, sitä tulee nyt niinku ihan solkena. Mutta kato, nyt kun eletään kumminkin vaikeita aikoja ja Suomessa on kassa tyhjä valtiolla, niin ei ole enää, koska kevään aikana, kun järvet sulaa, niin ne on Päijänteet ja Saimaat, niin ne on Savignoa jotakin. Niin, ja me otetaan Ranskalta nämä viinimarkkinat. Sä kävelet vaan ja näytöt siihen ja aina ilmestyy. Niin, missä se Loiri-elokuvassa oli, että jospa Suomen metsät viinaksi muuttuisi. Ja nyt ne muuttuu järvet viiniksi. Kuule lähellä, että meistä tulee johtava viinintuottaja maa. Oh. Siinä on patonkinpurjat ihmeissä. Eli se pitää se raha ottaa sitten oikeasti niistä pösöistä ja relloista, niin tulee muuten nöyrä paikka. Eikä tarvi enää Suomessa insinöörejä kouluttaa, koska niin oli jouluaaton sankari ja sitten on Vesa. Kaksi kaveria, jotka tää hallitsee. Jos ratti pysyy kädessä ja osaa kaataa, niin siinä on tuleva ammatti kaikille. Joo, mutta näin lyödään, on. Niin, lyödään paketti. Niin, näin se on. Siinä sitten on. Vai että viinillä Suomi nousuun?
ehkä me keskitetään kuitenkin näihin kone- ja kuljetusalan juttuihin, missä me ollaan maailman parhaita. Te, arvoisat katsojat, olette maailman parhaita. Minä kiitän huippuseurasta ja toivotan koko Ammattilehden hyviä uutisia tiimin puolesta oikein tunnelmallista, ihanaa joulun aikaa kaikille ja turvallisia kilometrejä ja työmaita teille, jotka teette tärkeää työtä joulunkin ajan. Hyvää joulua!